No terve. Lähdetään vähän tien päälle. Ja ensinnäkin valtavat kiitokset kaikille, jotka olette hunajaa tilanneet. Nimittäin eilisen päivän työllisti aika mukavasti tää hunajatilausten pakkaaminen ja itse asiassa tämäkin aamupäivä meni ihan kokonaan verkkokauppatilauksia eli hunajatilauksia pakkaillessa. Mulla on nyt tossa auton kontissa on ihan hyvä alasti paketteja lähössä, viskaan ne tonne matkahuoltoon ja postiin. Ja eilen itse asiassa vein jo illalla, silloin sunnuntai-iltana ensimmäisen erän ja nyt vien nämä, mitä on tullut tuossa eilisen illan ja tämän aamun aikana. Ja samalla käydään katsastamassa Volvo. Tai ainakin tarjotaan sitä katsastukseen, katsotaan, että tuleeko sieltä sitten leimaa vai ei. Toivottavasti ainakin jatkoaikaa tulee, ajoaikaa se kuukausi, nimittäin tässä alkaa käydä pikkusen päivät vähiin. 23. taitaa olla tuo viimeinen katsastuspäivä nyt sitten. Ja samalla ajattelin, että voisin käydä Jontikkaan vähän öljyjä hakemassa. Jontikkaan nimittäin pitäisi vaihtaa hydrauli- ja moottoriöljyt tässä kohtapuoleen. Ja moottoriöljy mulla siellä onkin ja hydrauliikkaöljy puuttuu. Siinä me nyt vähän selvittelin, niin vaihdetaan vähän erilaiseen hydrauliikkaöljyyn. Katsotaan, saadaanko sillä mitä vaikutuksia aikaan. Ja tosiaan nuo öljyn suodattimet tilasin tällä kertaa suoraan Saksasta, sai sen verran edullisemmin. Eli jäikö ne nyt 70 suunnilleen toimituskuluineen hydrauliikkasuodatin, moottoriöljysuodatin ja polttoainesuodatin, niin Suomesta ei olisi oikein saanut samaa hintaa edes hydrauliikkaöljysuodatinta, niin sille oli ihan kätevä. Ne tulikin tossa jo vähän aikaa sitten. Siinä on Syrjäsalmen junarata siltatyömaa. Siellä rakennellaan valtavat systeemit menossa. Joo, tuokin oli vähän semmonen mielenkiintoinen. Nehän aloitti silloin jo. Onhan siitä, mitä siitä on, pari vuotta kun sitä ruvettiin tekemään. Ja sitten ne rupesi tonne jotain paaluttamaan vai mitä tekemään, niin se rupesi kallistumaan tuo vanha junaratasilta siinä ja sitten joutui keskeyttämään koko homman ja uudet suunnitelmat ja siirtämään tänne lähemmäs autotietä nyt sitten tätä tulevaa siltaa, että jotakin semmoista, mutta aika iso projekti kuitenkin, että kaikenlaista. Sitten se vielä välillä seisoi aika pitkään, tietenkin piti kaikki uudet lupaprosessit ja muut siihen, niin Suomessa tahtoo vähän kestää niissä. Mut joo, Joensuuhun olisi nyt sitten tarkoitus ajella ja käyttää auto katsastuksessa. Me tuossa vaihdettiin itse asiassa se ahtoletku tuli uusi. Vaihdettiin se nyt sinne, vaikka sinällään vanha nyt toimi. Oli se vähän mehtänyt öljyä sieltä kuitenkin sieltä välistä, niin parempi siellä on nyt uusi paikallaan. Ja sitten se mappianturi puhistettiin, se oli aivan karstassa, aivan valtavassa karstassa. Ja mitäs muuta? Polttoainesuodatin vaihdettiin tossa viikonloppuna Artun kanssa, niin nyt tarjotaan leimalle. Jännittää valtavasti. Katsastusinssi nauraa, tää juttu jo nähtiin. Voitte lähteä lätkiin. Nimittäin leimapaperiin pätkähtii. Joo, tuulilasista tuli korjauskehotus. Siellä on tuolla apukuskin puolella tommonen pieni pätskähdys. Mutta ei siinä mitään, muuten kaikki hyvin ja vuosi ajoaikaa. Siitä se vaan alkaa minun ja tämän Volvon suhde rakentumaan pikkuhiljaa. Oli vähän semmoista alkukankeutta siinä alussa, mutta kyllä se siitä nyt luottamus rakentuu. Nyt pitäisi lähteä hakemaan ne Jontikan öljyt suuntana hankkia. Tästä on nuo luokitukset. Joo. Semmoista. Sessam aukene. Noin.
Tämmöiset hanskat lähti mukaan. Kato, että näähän saattaisi olla mehtähommissa hyvä, että nämä on tuommoiset nahkaset, kun mehiläisvahalla käsittelyä, niin sitten ne ei kaastu. Ja moottorisahallekin niin on tuolle etusormelle kaasu sormi erikseen. Siitä nestettä kyyti. Tuo on niin likainen pytty, mikä onko tää täyskä? Tuntuva, on se täys. No niin, nyt on hydraulikkaöljytkin käyty hakemassa, eli niin, katsotaan sitten kun ruvetaan öljyjä vaihtamaan, kunhan kelit lauhtuu, nyt tuntuu taas vähän pakastuvan, niin jossain vaiheessa pitää vaihtaa nuo öljyt, että miksi otettiin Nesteen öljyt tällä kertaa eikä Jontikan omia öljyjä, siihen on ihan oma syynsä. Nyt pitäisi lähteä hakemaan vielä X1R, niin luulen, että sitä voisi ottaa tuosta matkalta kyytiin ja näin päin pois. Joo, nythän se on kauppareissu heitetty ja ajellaan kotia kohti tässä ja X1R saatu sieltä mukaan ja kävin vielä tuossa vähän ruokaostoksilla sitten samalla. X1R:stä sen verran nyt, jos siellä joku on taas sitä mieltä, että ne on käärmesliemiä ja ihan turhia lisäaineita, niin ok. Jokaisella voi olla toki mielipiteensä, mutta minulla on positiivisia kokemuksia siitä aineesta. Eli joskus kerroin siitä rivivälileikkurin hydraulimoottorien kiinnileikkaamisongelmasta ja se ratkesi sillä X1R:llä, niin kyllä sillä jotain vaikutusta on. Että käytännön kokemus ainakin kertoo itselle jotain muuta, mitä aina välillä nämä hevosmiesten tietotoimistot väittää, mutta semmoiset kokemukset on, niin sitä laitetaan hydraaliöljyjen sekkaan ja laitetaan myöskin sit moottoriöljyjen sekkaan ja katsotaan mitä sitten tulevaisuus tuo tullessaan, miten koneet kestää, mutta nyt on tosiaan asioilla käyty ja tässähän tää päivä nyt on sit vierähtänyt, pimmi alkaa tulla tai pimmi jo aika lailla onkin. Aamupäivä meni siinä tosiaan pakkaillessa niitä tilauksia ja nyt on sitten Volvo katsastettu. Tää hunajahomma viivästytti tätä mehtään lähtemistä, mutta asiat tärkeysjärjestykseen kyllä se nyt tosiaan on tää hunajakauppa kuitenkin sillä lailla ihan meikäläisille tärkeää liiketoimintaa, niin tää menee nyt etusijalle. Se ei ne ykköspäivät nyt siinä, jos mehtähommat vähän viipäytyy, niin ei haittaa mitään, niitä kerkiää siellä vielä rapostella. Mutta kaupunkireissu on nyt heitetty. Kiitoksia taas videon katselusta. Palaamme sitten seuraavilla videoilla. Ei kun morjes!